Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Ja ihan ensin hyvää itsenäisyyspäivää näin jälkikäteen kaikille, sillä kun kuvaan tätä videota, niin on lauantai 6.12.2025, eli itsenäisyyspäivä. Ja mites muuten me sitä tälleen päiväsaikaan juhlittaisiin kuin täällä maastossa. Olemme 3 hengen voimin roskatalkoilemassa tämmöisellä alueella, missä on aikaisemminkin oltu, ja täällä on paljon roskaa, ja tuosta viereiseltä teollisuusalueelta sitä on tänne valunut, niin käydään taas tälläkin kertaa hoitelemassa se, mitä ehditään, ja sitten myöhemmin tänään siirrymme toisenlaisiin itsenäisyyspäivän juhlintoihin, kuka minnekin. Mutta 3 hengen voimin ollaan tänään, ja katsotaan, mitä tässä taas tulee vastaan. Niin roskia ainakin tulee vastaan, se on ihan varmaa tällä alueella. Ja tänään sataa, on hyvin tämmöinen sateinen ja kolea sää, mutta nämä on nyt vähän tämmöiset niin kuin minitalkoot tänään sitten, että tänään ollaan aikataululla liikenteessä. Mutta katsotaan, kyllä nyt varmaan 3 hengen voimin taas 3 jätesäkkiä saadaan, niin hei, kaikki on kotimaisen suomalaisen alkuperäisluonnon puolesta, niin mikä olisi meille parempi tapa juhlia tätä. Mutta nyt sanoista tekoihin ja me mennään tuohon hommiin, niin ei muuta kuin kiva, kun olet mukana videolla. Ja jos et vielä ole tilannut Roskaprinsessan YouTube-kanavaa, niin otathan kanavan tilaukseen, koska se on ainut tapa saada meidän työlle YouTubessa näkyvyyttä, niin saadaan sitten levitettyä tätä tärkeää asiaa muillekin, eli saa jakaa tietoa kanavasta ja varmistaa, että olet ottanut kanavan tilauksen tuosta videon alta tilausnappulasta. Ei maksa mitään ja meille äärettömän tärkeää. Mutta nyt ei muuta kuin menoksi, eli let's go. Tämmöistä halusin näyttää, kattokaa miten valtavan iso puun, tämä, sanokaa nyt, että kaadettu puun toi runko ja juurakko. Tässä kuinka vanha tämäkin on mahtanut olla aikoinaan, valtavan kokoinen. Mutta täällä takana on roskaa. Eli nämä me nyt kerätään tästä pois ja jatketaan sitten jatkamaan tonne, missä aikaisemmin kuvasin sitä roskien keruuta, eli tonne suuntaan. Mutta nyt otetaan nämä pois. No niin, nyt ruvetaan täältä tämmöistä vanhaa mikromuoviksi hajoavaa muovia vetämään täältä ylös ja annan kameran talkookaverille. Kattokaa, täällä hajoaa mikromuoviksi. Ai, kuinka iso, kattokaa kuinka iso tää mahtaa olla. Ei oo todellista. Ei oo totta. Ei oo totta. Haluatko tulla kuvaamaan vähän näyttää täältä? Eli tää on näin iso muovi. Eli Niin ruvetaan vetämään tätä ylös ja katsotaan, että miten valtava tämä mahtaa olla. Joko ne on samaa tai eri, mutta ei oo totta. Ei oo totta. Kattokaa. Kattokaa. Näkyykö videolle? Miten valtava tämä on. Ja tonne jää sitten noita jo pientä mikromuoviksi hajoavaa. Eipä ottaa. Tässä ei edes meidän kaivuvälineetkään auta mitään, koska tää on niin iso, että tää hajoaa käsiin. On se tätä samaa.
miettikää kuinka vanhaa tää on, kun tässä on näin hirveät maakerrokset jo päällä. Täällä ihan näkyy pieneksi, että se hajoaa mikromuoviksi täällä. Aivan valtava. Jos talkookaveri jaksaa vielä hetken pitää kameraa ja kuvata näitä karmeutta, niin kuvataanpa tämä nyt oikein sekä YouTube-videolle ja sitten myös stilkuvaa Pose ja Instaan. Tää on ihan hirveä monsteri-muovi. Nyt jos mä saisin täältä, haluaisin saada kuvan tuonne, että kuinka paljon täällä on nyt jo tosiaan hajoamassa ihan mikromuoviksi täällä tätä. Katsokaa ja kauhistelkaa sen aikaa siinä. Niin ruvetaan kohta vetämään sitä taas ylös. Tämäkin oli vaan viaton sininen pilkahdus. Niin, tämäkin oli tämmönen pieni sininen, mikä näkyy, ja sitten kun sitä ruvetaan vetämään ylös, niin se on tämmönen. Ja vielä kyllä vähän miettisin, että mahtaako se jatkua. No, en tiedä. Mutta tällä tavalla se on ihan täällä mikromuoviksi hajoamassa. Ja kuinka kauas tää oikein mahtaa täällä ulottua. Siis katsotaan minkälainen maakerros tässä on päällä. Tässä on tämmönen 15 sentin, 10 sentin paksu maakerros. Ja kattokaa tänne, saatko kuvattua tuohon. Eli katsokaa tätä mikromuovin määrää, mikä tämmöisestä muoviköriläistä. Täällä on ihan tätä nyt jo. Katsokaa. En tiedä millä saadaan kaikki nämä pois. Meitä varmaan yhdessä yrittää jotenkin näitä noukkia. Otetaan tästä nyt sitten tämmönen projekti. Eli tässä näkyy taas hyvin. Katsokaa minkälainen maakerros tässä tämän muovin päällä kasvaa. Eli en tiedä miltä vuosikymmeneltä on, mutta tämmönen kasvaa tämän muovin päällä. Katsokaa. Tällainen ihan valtava maamatto. Ihan valtava maamatto. Täytyy sanoa, että vaikka arvasin, että sieltä nousee muovi, mutta kun niistä ei koskaan tiedä, onko ne isoja muoveja vai pieniä muoveja, niin tää kyllä yllätti harmeudellaan. Eli täällä kasvaa jos jonkinnäköistä juurakkaa nyt jo. Millähän me saadaan kaikki tuo pieni muovi ja silkku? Ei millään. Pitäisi ottaa ihan lapparilla noita maata mukana.
Joo, no okei, tähän me tarvitaan kohta 2 kädet. Tähän me tarvitaan kohta 2 kädet, mutta näytän vielä täältä. Eli on toi niin kauan ollut täällä, varmaan vuosikymmeniä, että tämmönen määrä tätä mikromuovin silppua jää tänne. Katsokaa. Eli siinä on mato. Päästetään se tonne. Eli no, me katsotaan, me otetaan tästä sen verran pois, mitä me saadaan, mutta aika ikävän näköistä. Aika ikävän näköistä. Tätä on täällä nyt vaikka ja minkä verran. Eli ja kun ei tätä saa tästä maa-aineksesta niin kuin oikein eroteltua hyvin. No me katsotaan, mitä me saadaan tälle tehtyä ja tehdään mitä voidaan. Aika hurja. Aika hurja. Joo. Tehdään mitä voidaan, mutta tämmönen rysä tästä löytyy. No niin, nyt me ollaan tässä kohtaa, mistä jatketaan sieltä, mihin mä viimeksi jäin. Eli täällä on just edelleen näitä vanhoja kaljatölkkejä, oluttölkkejä ihan hirveästi. Täällä, tossa, tuolla, tossa, tuolla. Ihan hirveästi näitä. Mutta sitten on myöskin muuta muovijuttua, mikä näyttää niin kuin olisi tuolta teollisuusalueelta peräisin. Mutta tämmönen rysä on nyt tää, mitä seuraavaksi tästä työstetään. Ja täällä on sitten tämmönen tynnyri, mikä on täynnä styroksia, jota on myös tämä viereinen oja ihan täynnä, niin kuin tuollakin. Tuossa näkyy tuolla. Mutta katsotaan. Nämä on edelleenkin minitalkoot tänään ja otetaan mitä saadaan. Mä luulen, että tämä alue, mitä nyt katon ja näytän tässä, niin tämä onkin varmaan ihan sopivan kokoinen meille. Tänään ei ehkä enempää ehditä, mutta pieni, mutta hyvin roskainen, niin tämä on varmaan ihan hyvä, niin tätä me nyt ruvetaan työstämään. Yes. No niin, kuvataanpa väliaikakuvaa. Eli tässä oli aikaisemmin niitä roskia, eli tuolla talkookaveri saanut noin hienoa tulosta aikaiseksi. Eikö se ole hienon näköinen aikaisempaan verrattuna? Toinen talkookaveri on tuosta ojasta. Tuolla on ihan törkeä määrä ollut styroksia ja kaikkea muutakin roskaa. Mutta styroksia on ollut niin paljon, että mä keräsin tästä ympäriltä siis nämä 2 jätesäkillistä. Ja tuossa oli täällä tynnyrissä. Tää oli ihan täynnä styroksia, mutta sitten tuossa ympärillä oli myöskin, että tuossa on jotain roskia, täytyy noin kerätä. Eli näin paljon styroksia tässä mulla. Ja sitten tuossa on tommonen tosi vanha joku toi muovipullo. Sitten täällä on ihan hirveästi. Viimeksi mä toin kassillisen jo tästä samalta alueelta noita rutattuja oluttölkkejä, niin nytkin täällä niitä on. Täällä on ihan kotimaisia meidän, mutta sitten täällä on myöskin, tässä on tämmöinen venäläinen, tälläkin kertaa siis tämmöinen venäläinen oluttölkki ja 8%, että aika tujua tavaraa on siinä. En osaa lukea noita kirjaimia tai lausua mutta tommonen venäläinen tölkki kummenkin. Ja noin iso, ja tossa on myöskin toi, mutta noin iso määrä mulla pelkästään tässä näitä, ja muilla tietysti varmaan myöskin on, mutta näin tämmönen väliaikakuva tähän, niin jatketaan.
No me ollaan saatu jo monta säkillistä tuolla aikaiseksi ja siivottua tuolla ja tuolla. Mutta nyt mä näytän täältä, eli tää on tän näköistä tää alue. Kattokaa, aivan järkyttävää. Ja jos ne on tullut tuosta naapurit, niin kuin varmaan on tullut tuolta, niin miksi? Oi miksi? Miksi? Eihän nää nyt tänne kuulu. Roskat roskiin. Daa. Eli tossa on ton näköistä, mutta sitten tää jatkuu tää sama roskahelvetti täällä. Kattokaa tänne. Tää on niinku aivan saastunutta koko tää alue. Tää on ihan sen näköistä, kun vuosikymmenten varrella olisi kaikki roskat niinku tuosta teollisuusalueen puolelta kipattu tänne. Otas vähän kauempaa vielä kuvaa, niin näkyy ehkä paremmin. Ja mä olin silloin aikaisemmalla videolla viime kerralla, kun olin täällä, niin silloin olin tuolla tuossa toisella puolella. Siellä oli ihan sama se tilanne kuin tässäkin. Aivan järkyttävä. Mutta me otetaan se, mitä me nyt tänään saadaan pois, ja paljonhan me kumminkin saadaan. Ja sitten keväällä jatketaan täällä. Mutta tämmöinen on ihmisen kädenjälki luonnolle. Ja meidän kädenjälki tälle itsenäisyyspäivälle sitten se, että saadaan näitä täältä pois. Ja katsokaa, tossakin on sama juttu täällä. Niin sitten olisi ton näköistä luontoa. Jes, eli jatketaan. Hommat jatkuu. Ja tossa on muuten sitä puolta, missä mä olin viime kerralla. Toi alue tossa. Toi. Mutta jo tosiaan täällä on tämän näköistä. Tämän näköistä. Toi. Ja täällä, mihin mä nyt tästä menen, meillä ei ole hirveästi aikaa. Tehdään se, mitä ehditään, mutta täällä on niinku tämän näköistä. Aivan törkeätä. Aivan törkeätä. Tommonen lusikka löytyi. Talkookaveri löysi. Se otetaan talteen. No niin, tehdään se, mitä ehditään. Nyt meillä on talkoiluosuus päättynyt ja näytän vähän tätä kokonaiskuvaa ensin ja sitten kuvataan hetken päästä tuolla tuo kokonaissaali. Siis me on kerätty aivan järkyttävä määrä roskaa ihan tältä alueelta nyt, minkä tässä näytän, tältä alueelta. Ja tänne jää vielä vaikka kuinka paljon, sille ei nyt voi mitään, että nyt aika loppu ja voimat loppu ja kaikki loppu, mutta hirveästi saatiin täältä pois. Ja näytänpä nyt vähän tätä aluetta täältä. Tässä näkyy nyt tätä aluetta, mitä me on täältä siivoiltu. No siellä on muovi jäänyt ja niitä on täällä todella paljon, että täytyy sitten seuraavilla kerralla, eli tonne jää meille nyt jatkoaluetta, mihin asti päästiin. Mutta ihan valtavasti saatiin täältä myös pois. Ja ihan hirveästi, mutta vielä kyllä jääkin. En tiedä, tapahtuuko jatkaminen tänä syksynä vai keväällä, mutta tulemme ehdottomasti jatkamaan. Et niin hirveästi saatiin tästä pois. Ja tuolta sitten jatketaan seuraavalla kerralla. Ja nyt mä lähden suuntaamaan kohti talkookavereita ja näytetään, miten kauhea määrä me saatiin tänään täällä sateisessa itsenäisyyspäivän metsätalkoissa kasaan. Niin määrä on ihan oikeasti hirveä. No niin, väsyneet, mutta onnelliset, tai miten se nyt sitten menikään. Eli tässä olisi meidän tämän päivän itsenäisyyspäivän 3 hengen minitalkoiden, katson talkookavereita, minitalkoiden roskasaalis. Aivan järkyttävä määrä. Ja sinne jäi vielä, eli vielä riittää seuraaviin talkoisiin ainakin tämmöinen samanlainen määrä. Eli niin, en mä tiedä, mitä näistä voi sanoa, kattokaa itse. Vanhaa muovia ihan hirveästi, sitten niitä tämmöisiä teollisuuslippulappusia, mitä me kerättiin. No eikö tämmöisiä, näitä, tällaisia on tuolla ihan niin kuin 1 miljoona.
styroksia ihan hirveästi. Oli siellä joku sinappipurkkikin, lusikka, kaikkia tommosia noita jotakin kiinnitysköysiä, mitä noi on. Muovimukeja, näitä kertakäyttömuovimukeja, näitä on tuolla ihan törkeästi, näitä. Ja katsokaa näin vanhoja, että ne hajoaa, ihan nämäkin hajoaa jo tämmöiseksi mikromuoviksi. Sitten monta kassillista noita metalleja, ihan hirveästi taas noita oluttölkkejä siellä. Sade näköjään muuten vähän nyt helpotti. Nyt ei niin paljon sada kuin tuossa jossain kohtaa. Mutta hyvä puoli tässä kaikessa on se, että kaupungin alihankkija ei ollut vielä hakenut noita meidän aikaisempia saaliita, joten nämä tulee nyt siihen sitten uutena saalina lisäksi, jotta täällä on heillä nyt sitten enemmän haettavaa. Niin, no, näin tämä menee joskus. Ylpeinä katselemme kättemme tulosta. Aikamoinen työ oli noissa, mutta kuitenkin 2 tunnissa kerättyä. Kyllä sitä vaan saa aikaiseksi sen, kun menee ja lähtee ja menee ja tekee, niin aikamoista. Ihanaa, että saatiin nämä nyt täältä talven alta pois. Mutta nyt me ruvetaan näitä pistämään kiinni ja tuonne entisten perään ja infoon taas kaupunkia, että nyt on heille enemmän täältä sitten heidän alihankkijallaan haettavana, kunhan tänne tulevat. Niin. Mut joo, tossa tuommoista syksyistä, tai siis joulukuista, onko tää jo talvi, voiko sanoa talvi, vihreä talvi, tällaista maisemaa, niin aika sanottomaksi vetää kyllä taas toi saalis, mutta me lähdetään nyt täältä sateesta pois ja kiitos kun katsoit tämän videon, kiitos jos olet tilannut kanavan jo. Kanavalla on yli 200 tilaajaa jo, mistä on ihan super onnellinen, koska me halutaan, että tätä meidän työtä niin kuin onnistutaan tekemään näkyväksi tuolla YouTubessa ja saadaan paljon lisää niin kuin ihmisiä ymmärtämään, että kuinka likasta meillä tämä meidän luonto on ja mitä sille voisi itse tehdä. Niin kiitos, jos olet tilannut kanavan. Jos et vielä ole tilannut, niin ei maksa mitään. Paina tuosta sormeni osoittamasta suunnasta videon alta tilaa nappulaa ja ota kanavatilauksia, tykkää ja kommentoi ja jaa kanavaa, niin saadaan levitettyä meidän työstä sanaa. Mutta se siitä tällä kertaa ja seuraavalla videolla jatkuu taas, niin ei muuta kuin vielä jälkijättöisesti kaikille katsojille hyvää itsenäisyyspäivää ja pidetään huolta tästä meidän kotimaisesta luonnosta, koska tämä ei nyt ihan hirveän hyvältä näytä, mutta tähän asiaan voi vaikuttaa ja sitä me yritetään tehdä. Eli näihin kuvia, näihin tunnelmiin Roskaprinsessa ja talkookaverit kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!